No niin, täällä me ollaan. Hoitajat pulassa. Kyllä, hoitajat pulassa, molemmat. Nimenomaan. Ja meidän piti kertoa, että miten me ollaan päädytty alalle. Hei, hyvä kysymys. Haluatko aloittaa? No, mä voin aloittaa, ja mähän on päätynyt alalle sen takia, että mulla on ollut halu auttaa ihmisiä. Sä valitsit sit hoitajan ammatin. No siis, ja siis monella alallahan voi auttaa Kyllä. ihmisiä. Ja mä oon esimerkiksi ollut kaupassa töissä myös. Joo. Mutta ehkä sitten hoitoala tuntui jotenkin siltä, että siellä mä voisin toteuttaa itseni ja niitä mun haaveita. Ootko sä mennyt suoraan sitten? Sä olit sairaanhoitaja, ensihoitaja. Mikäs sä olit? Niin, eli siis mä oon ensihoitaja pohjakoulutukseltani, mutta armeijassa mä olin lääkintämiehenä. Oi! Ja tykkäsin ihan valtavasti siitä, Joo. kun mä sain siellä auttaa mun kavereita armeijassa. Wow, toi on hyvä tarina. Mulla on tämmönen ihan perinteinen, että mun äiti on ollut sairaalassa töissä osastonsihteerinä. Niin ja sä tullut sieltä äidinmaidosta. Ja äidinmaidosta tullut, että sitten tavallaan mun polku on se lähihoitaja ja sitten sairaanhoitaja. Ja... Sä oot lähihoitaja. Joo, myöskin. kyllä, eli aika monta hoitajapolkua. Aivan mahtavaa. Ja Joo. sit eikö se ole niin, että sä oot myös toiminut esihenkilönä? Joo, itse asiassa mä oon johtanut enemmän kuin mä oon tehnyt kliinistä työtä. Voinko mä sanoa näin? Joo. Ja Mä oon- taitaa itse asiassa niinku mulla olla sama. Mut Joo. kerro. Joo, siis mä oon valmistunut 2004 sairaanhoitajaksi. Ja sitten 2011 ylemmästä ammattikorkeasta. Ja Nimenomaan. sitten 2011 mä lähdin suoraan sitten esihenkilöuralle ja sillä tiellä olin sitten 12 vuotta yhteensä. Mikä oli se linja, minkä sä kävit se ylempi ammattikorkeakoulu? Mä kävin, se oli semmoinen kuin johtaminen perhe- ja perhehoitotyössä. Eli vähän niin kuin semmoista niin kuin yhteisöä ja sitten kuitenkin sitä johtamista, että se oli se mun niin kuin ykkösajatus. Nimenomaan. Joo, mutta hei, kerro sun polkua. Se on siis silleen, että mä oon valmistunut ensihoitajaksi. Joo. Eli se oli näin, että mä ensin päädyin opiskelemaan sairaanhoitajaksi. Joo. Mutta mä olin myös hakenut ensihoitajaopintoihin. Joo. Ja sitten mulla itse asiassa kävi silleen, että sen ensimmäisen vuoden aikana, kun mulla oli myös kavereita, jotka opiskeli ensihoitajaksi, Joo. niin mä huomasin, että hitsi, musta vähän jotenkin tuntui, että he osaavat enemmän kuin minä. Tai jotenkin tuntui, että se linja oli erilainen kuin sairaanhoitajalinja. Ja sitten mä niinku selvitin sen ensimmäisen vuoden jälkeen, että onko mahdollista, että mä siirtyisin ensihoitajaopintoihin. Okei. Ja sitten mä sain tietää, että mä olisin päässyt myös ensihoitajaopintoihin. Okei. Mutta kun sairaanhoitaja oli se ensimmäinen valinta ja mä pääsin siihen, niin sitten automaattisesti mä päädyin sinne. Hei, aivan loistavaa. No onko sä ollut sitten niinku sairaalan ulkopuolisessa ensihoidossa myös töissä? Mä oon siis ainoastaan ollut kun mä valmistuin 2012 ensihoitajaksi, niin mä olin ambulanssissa. Mä tykkäsin ihan valtavasti siitä työstä. Joo. Todella monipuolista. Ja mä tykkäsin etenkin siitä, että sä et ikinä tiennyt, mitä tavallaan tulee työpäivän aikana. Joo. Mutta se, mikä oli raskasta mulle, oli se vuorotyö, tai siinä oli vuorokausityö. Ja mä en ikinä toipunut niistä yövuoroista. Joo. Niin se oli osa syy, minkä takia mä sitten hakeuduin päivätyöhön. Ja mähän on myös tehnyt paljon hallinnollista työtä. Just näin. Koordinoivana sairaanhoitajana, vastaavana sairaanhoitajana, tämän tyyppisissä tehtävissä. Mutta tiedätkö sä, meitä yhdistää tässä tietty, koska mä oon sitten taas tehnyt mun kliinisen uran pääasiassa päivystyspoliklinikoilla. Eli tavallaan sä oot tuonut sit mulle mahdollisesti potilaita, paitsi että mä oon ollut sit jo esihenkilön tehtävissä, kun sä oot aloittanut. Mutta siis kuitenkin meillä on niinku tällainen hoitoketju tässä niinku yhdistää meitä. Ja sitten se, mikä mun mielestä on todella mahtavaa meissä, eikö se ole silleen, koska siis mä oon ollut melkein koko urani perusterveydenhuollossa. Eli siis minulla on hyvin vähäistä erikoissairaanhoidon kokemusta, mutta sinulla taas on, eikö näin? Pelkästään. Pelkästään erikoissairaanhoidossa. Eli mehän ollaan täydellinen pari. Kyllä nimenomaan, että me pystytään tuomaan hyvin eri näkökulmia. Ja nyt sitten se, mikä niinku vielä mä tuon tähän omaan soppaan, että nythän mä tällä hetkellä mä tienaan leipäni työnohjaamisella. Eli tavallaan nyt kun mulla on se kliininen ura ja se johtamiskokemus, niin nyt mä pääsen vielä kurkkaamaan yksityistä sektoria, perusterveydenhuoltoa, erikoissairaanhoitoa niin kuin sieltä työnohjauksen näkökulmasta. Että miten yhteisöt rakentaa sitä hoitotyötä eri yksiköissä, eri organisaatioissa ja miten siihen voidaan vaikuttaa. Sehän ei ole niin suomalaista kehua itseään, mutta siis aikamoinen pakettihan me tässä ollaan. Ollaan! Kyllä, nimenomaan ennen kaikkea. Ja mitä kaikkea me sitten keksitään niin kun vielä tähän meidän tilille sitten kaikkea ohjelmaa. Niin. Ja siis sen takia kannattaa ehdottomasti ottaa tili seurantaan. Jo nyt, koska nyt jo tulee materiaalia. Vaikka podcastista tulee eka jakso vasta 15.1, mutta joka päivä sitä ennen tulee uniikkia materiaalia, joka tulee vain ja ainoastaan tänne YouTubeen. Mahtavaa.